Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Äänessä mediakasvatusohjelmaa, jossa pureudutaan mediakasvatuksen kannalta mielenkiintoisiin kirjoihin ja julkaisuihin. Minä olen Julia Alajärvi ja keskityn jokaisessa jaksossa aina yhteen ajankohtaiseen julkaisuun sen kirjoittajan kanssa. Lisäksi piipahdamme mediakasvatuksen ilmoitustaululla ja lopuksi suosittelemme vieraiden kanssa inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa sinulle, hyvä kuulija. Minulla on tässä lähetyksessä kaksi vierasta Lapin yliopistosta, apulaisprofessori Päivi Rasi sekä yliopiston lehtori Hanna Vuojärvi. He toimivat täällä kasvatustieteen tiedekunnassa ja Media Education Hubissa. Päivi ja Hanna ovat yhdessä professori Heli Ruokaman kanssa toimittaneet tänä syksynä ilmestyneen erikoisnumeron Journal of Media Literacy Education -lehdessä, ja tuon erikoisnumeron teemana on Media Literacy Education for All Ages. Tänään puhutaan siis erityisesti aikuisten mediakasvatuksesta ja miksi se on tärkeää. Tervetuloa Päivi ja Hanna. Kiitoksia. Kiitos. Kerrottakaa aivan alkuun, kun täällä Rovaniemellä ja Lapin yliopistolla ollaan, että mikä on Media Education Hub? No, Media Education Hubilla on uusi nimi. Eli me tunnetaan paremmin tähänastisesta työstämme Mediapedagogiikkakeskuksena. Ja joku aika sitten vaihdettiin meidän nimeä, mutta me ollaan kasvatustieteiden tiedekunnan tutkimus-, kehittämis- ja opetusyksikkö mediakasvatuksen alalla. Ja meillä on yli 15 vuoden historia ja meitä on tällä hetkellä täällä. Paljonko meitä on? Se vaihtelee vähän projektitilanteen mukaan, että 10 plus miinus 2. No, teidän oma artikkeli tässä lehdessä kartoittaa nykytilannetta kaikenikäisten medialukutaidon tutkimuksessa ja esittää myös tarpeita tulevaan. Te puhutte elinikäisestä ja elämänlaajuisesta oppimisesta. Onko kyseessä jo vakiintunut tutkimussuuntaus medialukutaidon piirissä vai onko tässä vielä tällaista pioneerihenkeä mukana? On. Pioneerihenkeä on. Ja se näkee aika paljon siitäkin, että tähän lehteen, joka me toimitettiin, niin, ja joka käsitteli kaikkia näitä elämänkulun vaiheita, lapsuutta, nuoruutta, aikuisuutta, ikäihmisiä, niin me saatiin vain 2 artikkelia, jotka koskivat ikäihmisiä. Ja muita artikkeleja oli sitten aika paljon, että se jo kertoo siitä, että se ei ole edelleenkään maailmalla kovin vakiintunut tutkimusalue, vaikka sitä on tässä niin kuin yritetty tuoda esiin aika pitkään. Mutta näen kyllä muutoksen, että se on pikkuhiljaa tulemassa. Mm, kyllä, kyllä. No, te kirjoitatte, että ihmisen elämän aikana hänen roolinsa muuttuvat ja nämä roolit on tärkeää tiedostaa, kun suunnittelee mediakasvatusta. Millä tavoin lasten ja ikäihmisten mediakasvatus tulisi olla erilaista, jotta se olisi mahdollisimman hyödyllistä? No, ei se varmaan ytimeltään olekaan erilaista. Että kyllä siellä samoista asioista puhutaan, mutta sitten jos mietitään ikäryhmittäin lapsia ja ikäihmisiä vaikka, niin tarpeet on hyvin erilaiset. Ja me ajatellaan, että se mediakasvatuksen pitäisi lähteä myöskin niistä tarpeista liikkeelle. Ja silloin se niin kuin sisällöiltään ja toteutustavoiltaankin on erilaista. Mä voisin tuohon toteutustapaan vielä täydentää tuota Hannan vastausta sillä tavalla, että tietysti siellä on ikäihmisten mediakasvatuksessa joitakin erityisesti ikäihmisille sopivia menetelmiä. Mm. Tulee mieleen esimerkiksi sukupolvien välinen oppiminen, jossa nuoremmat opettavat vanhempia, vaikkapa teini-ikäiset opettavat ikäihmisiä, että se ei ehkä lapsilla ole ihan semmoinen sopiva menetelmä. Ja sitten vertaisopetus on ollut myöskin ikäihmisillä suosittua ja tuloksia tuottavaa, eli samanikäiset opettaa pikkasen edistyneemmät mediataidoiltaan, niin opettavat samanikäisiä. No, tästä päästään hyvin seuraavaan kysymykseen. Tekin nostatte tässä teidän artikkelissa esille aiheen tämän paritun diginatiivit-termin ja digital immigrants, onko se niin kuin maahanmuuttajat, siirtolaiset, tämän niin kuin jaottelun, ja esitätte tällä ajatukselle kritiikkiä nimenomaan tästä sukupolven näkökulmasta. Kerrotteko tästä? Mm. Niin, se diginatiivius on sillä lailla hankala käsite, että se antaa ymmärtää, että ikään kuin tiettyyn ikäryhmään kuuluvat olisi yhteneväisiä taidoiltaan myöskin niin kuin teknologia- ja median käyttöön liittyen, ja näin ei näytä olevan, että se kasvaminen digiajassa ei välttämättä tarkoita sitä, että samalla automaattisesti kehittyy semmoiset riittävät taidot vaikkapa erilaisten mediasisältöjen tulkintaan tai arviointiin. Että
kyllä diginatiivit, joita diginatiiviksi sanotaan, niin eroaa myöskin niin kuin tässä suhteessa. Että monet sosiaaliset, kulttuuriset ja yksilölliset seikat vaikuttaa siihen medialukutaitoon. No onko meillä olemassa jotain selkeää listausta siitä, mitkä medialukutaidon osa-alueet tai alateemat jokaisella tulisi olla hallussa, jotta me mediakasvattajat voitaisiin sanoa, että meidän työ on tehty? Että tähän ei tule varmasti tapahtumaan, mutta mitä ne konkreettiset taidot on? Näitä konkreettisia listauksia on. Ja yksi, joka tulee nyt heti mieleen, on tämä eurooppalainen digitaalisen kompetenssin viitekehys, DICOMP. Onko se 2.0 vai jopa enemmän tällä hetkellä. Ja siellä mennään niin kuin tosi tämmöiselle operaatioiden tasolle. Mutta sieltäkin voidaan sitten tavallaan tutkimusnäkökulmasta jäsentää eri alueita. Et mehän ollaan mediakasvatuksessa ja medialukutaidon tutkimuksessa tyypillisesti eroteltu se taito päästä käsiksi medioihin ja käyttää niitä tekniseltä näkökulmalta. Ja sitten erittäin keskeinen alue mediakasvatuksessa, lukutaidossa, taito ymmärtää ja kriittisesti arvioida mediasisältöä ja viestintää. Ja sitten kolmas, mikä mun mielestä on tosi saanut paljon huomiota tänä päivänä, on erityisen keskeinen, on tämä mediasisältöjen ja viestinnän itse tuottaminen ja osallistuminen sillä tavalla maailmaa ja viestintään. Että näin, esimerkiksi tämä DICCOMP, josta äsken puhuin, digitaalisen osaamisen viitekehys, eurooppalainen, niin kyllä se liikkuu näillä alueilla. Ja näillä alueilla on vaan sitten eroteltu niitä käytännön operaatioita, vaikkapa, että osaa suojata puhelimensa tai läppärinsä erilaisilta viruksilta tai muita haittaohjelmilta. No kuten todettu, te tarkastelette tässä erikoisnumeron aloittavasta artikkelissa ne eri-ikäisten mediakasvatuksen tämän hetken tilannetta, tulevaisuuden tarpeita sekä millaisia sisältöjä ja toimenpiteitä eri ryhmille on otettu käyttöön. Ja olette tässä jakaneet ryhmät lapsiin ja nuoriin, aikuisiin ja ikäihmisiin, ja keskitytään nyt noihin kahteen viimeiseen ryhmään. Mitä tiedetään aikuisten medialukutaidon tilanteesta tällaisessa länsimaisessa kontekstissa enemmän? Aikuiset on ehkä tässä kontekstissa varmaan formaaliopetuksen ulkopuolella olevia, mutta ei vielä eläkeikäisiä. Onko näin, Hanna? On, joo. Eli aikuisilla tässä yhteydessä tarkoitaan niin sanotusti työikäisiä, ei vielä eläkkeellä olevia. Mutta sitten aikuisten joukko on tosi kirjava, moninainen, eli on työssä käyviä ja on opiskelijoita, jotka tekee ensimmäistä tai toistakin tutkintoa. Ja erilaiset elämäntilanteet, vapaa-ajan tottumukset ja vaikka työn sisältöihin liittyvät erot näkyy myös aikuisten medialukutaidossa ja teknologian käyttötavoissa. No, esimerkiksi OECD:n tuoreen kansainvälinen raportti tarkastelee aikuisten kykyä käyttää teknologioita tiedon hakemiseen ja arviointiin ja vuorovaikutukseen muiden kanssa ja sitten myöskin henkilökohtaiseen elämään, työhön tai kansalaisuuteen liittyvään toimintaan. Ja näyttää siltä, että aikuisten medialukutaidoissa olisi kehittämisen varaa kaikilla näillä osa-alueilla, että noin puolella aikuisista taidot on aika vaatimattomalla tasolla. Ja se terävin kärki siellä taidoissa on ihan tosi kapea, eli noin 5% on valmiuksia toimia vaihtelevissa teknologisissa ympäristöissä, käyttää vaikka useampia sovelluksia yhtä aikaa tai yhdistellä eri lähteistä peräisin olevaa tietoa ja arvioida sitä kriittisesti. Mutta näillä taidoilla on kuitenkin merkitystä, koska näyttää siltä, että hyvät digitaaliset taidot on yhteydessä myös esimerkiksi työelämässä menestymiseen ja erilaisten digiajan mahdollisuuksien hyödyntämiseen. Et jos medialukutaidon ja mediataitojen kannalta katsoo, niin tämä aikuisten elämänvaihe on todella kiinnostava, koska aikuiset on ikään kuin nuorten ja ikäihmisten välissä. Et mä pitäisin tärkeimpänä ehkä sitä, että aikuiset olisi kiinnostuneita mediasta ja teknologiasta ja pitäisivät yllä valmiutta uuden oppimiseen. Eli tämä muutoshan on semmoinen pysyvä tilanne ja kyky oppia uutta on ihan erityisen tärkeä. Terve uteliaisuus olisi hyvästä, että ei lähdetä aina sieltä uhkista tai peloista liikkeelle. Et monet aikuiset on vanhempia ja vanhemman roolin kautta pääsee näkemään sit lasten ja nuorten mediamaailmaa. Että siitä saa olla kiinnostunut ja pitää itseään lasten avulla niin sanotusti kartalla siitä, että missä mennään. Ja toisaalta aikuiset sitten on myös lähituki ikääntyville vanhemmilleen erilaisten arjen teknologioiden käytössä. Että ei ole aikuisilla helppoa tämän suhteen, että aika monena saa olla. No nousiko sieltä mitään sitten, mitä nähtäisiin ensisijaisen tärkeäksi kehittää, kun ajatellaan aikuisia?
mitään toimenpiteitä tai ajatuksia? No kyllä siitä niin kuin opetuksen kehittämisestä puhutaan tosi paljon, että mietitään sitä, että kuka sitä opetuksesta tai koulutuksesta, kenen sitä pitäisi vastata, että onko se työpaikat vai vapaa sivistystyö. Tietenkin nyt kun nousee tämä jatkuvan oppimisen tematiikka ja puhutaan tästä modulaarisesta oppimisesta myöskin, että käydään päivittämässä tiettyjä asioita niin kuin ihan formaalinkin koulutuksen piirissä, niin tässä voisi olla ihan yksi hyvä teema siihen jatkuvan oppimisen sisällöiksi. No entä mikä on tilanne ikäihmisten medialukutaidossa? Nyt puhutaan siis keskimäärin yli 65-vuotiaista. Joo, sillä tavalla ikäihmiset tyypillisesti tutkimuskentällä määritellään näin kronologisen ikänsä puolesta. Ja nyt on sanottava aluksi, että meillä ei ole kattavaa tietoa ikäihmisten, siis tarkoitetaan medialukutaidon näistä kolmesta eri ulottuvuudesta, käyttämisestä, ymmärtämisestä ja sitten tuottamisesta. Että ne vielä odottavat tekijäänsä. Et ehkäpä seuraava askel, niin kuin Suomessakin, me ollaan tästä Hannan kanssa muuten aikaisemminkin jo kirjoitettu, olisi tuottaa joku ikääntyneiden ikäihmisten mediabarometri-tyyppinen kokonaisvaltainen, koko Suomen kattava tutkimus, että minkälaisia mediakulttuureita, miten ikäihmiset käyttävät digitaalisia medioita ja minkälaiset heidän taitonsa ovat. Et sille on selvästi tarvetta. Maailmalta on tänä vuonna tullut tutkimuksia, jotka on saanut huomiota ja huolta osakseen. Ja yksi näistä on suomalainen tutkimus Jyväskylästä, jossa todettiin, että yli 75-vuotiailla suomalaisilla on puutteita terveyttä koskevan medioissa olevan tiedon ymmärtämisessä ja kriittisessä arvioinnissa. Ja sitten taas Yhdysvalloista tuli alkuvuodesta tämmöinen huomattavaakin huomiota saanut tutkimus, jossa väitettiin, että kokonainen sukupolvi yhdysvaltalaisia ikääntyneitä ei osaa arvioida verkossa olevien somen kautta välitettävien uutisten totuudenmukaisuutta ja näkökulmia ja tämän tyyppisiä asioita. Et meillä on tavallaan tämmöisiä indikaattoreita siitä, että kaikki ei välttämättä ole ihan niin kuin Strömsössä tämän asian suhteen, mutta lisää tutkimusta kyllä kaivataan. Ja mehän voitaisiin sitä myöskin alkaa tekemään, että tässä täytyy pistää peili itseä päin myöskin. Eli siis tutkimusta, se on se ensimmäinen, mistä lähdetään. Kyllä, ja sitten tietysti me tehtiin tässä porukalla jokunen kuukausi sitten, saatiin valmiiksi tämmöinen kirjallisuuskatsaus, jossa me tarkasteltiin ikäihmisiin kohdistuvia mediakasvatuskoulutuksia viimeisen 10 vuoden ajalta. Ja katsottiin, että minkälaista koulutusta on ollut ja minkälaisiin taitoihin se on kohdistunut. Niin sieltä selkeästi myöskin havaittiin, että siinä pedagogiikassa on kehittämisen varaa, miten me ikäihmisiä koulutetaan ja ohjataan ja tuetaan medialukutaitoihin. Eli enemmän tämmöiseen kriittiseen arviointiin ja tuottamiseen kohdistuvaa yksilökeskeistä, yksilöllistä, luovaan tuottamiseen perustuvaa pedagogiikkaa tarvitaan sen sijaan, että aina vain koulutetaan käyttämään niitä välineitä ja teknologioita ja sovelluksia. Toi varmaan toi niin kuin saavutettavuus miettii näitä ikäluokkia just se, että lapsen nuoret on siellä formaalin opetuksen, kasvatuksen piirissä ja sitten niin kuin, sit ei ole tavallaan enää sitä niitä formaaleja areenoita, sitten niin kuin, että tekijät ja ketkä, niin kuin, onko teillä käsitystä, että miten Suomessa tehdään, mitkä tahot niitä on, jotka tekee tätä aikuisten, no tuossa Hannalla tulikin vähän sitä aikuisten, mutta niin kuin ikäihmisten niin kuin oppista, joka ei ole vaikka työn parissa enää, niin onko ne järjestöjä? Kyllä, meillä on itse asiassa nyt aika hyväkin käsitys myöskin tämän review-artikkelin, mikä me tehtiin tieteellinen kirjallisuuskatsauksen pohjalta, jos tarkasteltiin kansainvälisesti tätä asiaa, niin se, niin kuin sanoit, kun formaalia ikään kuin koulutuspintaa ei ole, niin se on hyvin monimuotoinen joukko. Siellä on yhdistyksiä ja Suomihan on yhdistysten luvattu maa ja mediakasvatusta tehdään. Niin kuin tosi monet yhdistykset tekee. Sitten siellä saattaa olla vapaan sivistystyön organisaatioita, kansalaisopistoja, kansanopistoja. Sitten voi olla ihan kirjastot, jotka on Suomessa hyvin merkittävä ja niin kuin kansainvälisestikin tunnustusta saanut toimia. Ja voihan siellä olla myös niin kuin yliopistot, tutkimusyksiköt,
mitä muuta tulee? Hanna, keksitkö jotakin vielä? Aika kattava lista sulla tuossa niin. oli. Mutta myöskin sit sosiaali- ja terveysalan toimijat. Joo. Ne on semmoinen ehkä meidän uusi yhteistyökumppani myöskin kyllä. tutkijoina ja kehittäjinä, että kuntien ja kaupunkien terveyspalvelut ja kotihoidon palvelut myöskin ovat sen haasteen edessä, että miten koulutetaan ikäihmisiä käyttämään ja ymmärtämään ja oppimaan niitä terveyspalveluita. Niin, ehkä tuossa näkyy myöskin se trendi, että sitä mukaan kun palvelut sähköistyy, niin itse asiassa niistä palvelun tarjoajista tulee myös kouluttajia siinä samalla, että kyllä, kyllä esimerkiksi vaikkapa verkkopankin käyttöön nyt on puhuttu siitä, että pankkien pitäisi nyt vähän enemmän panostaa siihen, siihen myöskin niiden palvelujen käyttöön ja mahdollistaa se oppiminen, ja tämmöisiäkin hankkeita on nähty. Kyllä. Tässä pitää varmaan niin kuin aika lailla uudelleen ajatella sitä, että kuka tekee mediakasvatusta ja kenen kanssa. Että just tuli mieleen, että Lapissa tietysti, missä nyt ollaan täällä Rovaniemellä, niin on pitkät välimatkat. Ja sitten jos meillä on ikäihmisiä, jotka ovat tavallaan kodissaan elävät ja asuvat 100 kilometrin päässä lähimmistä palveluista, niin missä on se mediakasvatus heillä? Ja tulee mieleen juuri, että esimerkiksi Postilla on ollut tällaisia kokeiluita, tutkimus- ja kehittämiskokeiluita, jossa postin työntekijät, jotka on ainoita ihmisiä, jotka menee sinne syrjäseuduille näiden ihmisten postilaatikolle, niin että he voisivat myöskin omalta osaltaan tukea varmaan erityisesti näiden palveluiden teknistä käyttöön. Niin, että siinä on sellaista digituutori-tyyppistä palvelua sitten. Et ei ehkä voida olettaa, että postin työntekijät lähtee tukemaan kriittisen medialukutaidon ymmärtämisessä, mutta siinäkin sit voi olla yhteistyöprojekteja, uusia yhteistyökuvioita. Joo, ja siinä vaiheessa, kun Lapin alueen sanomalehti Lapin Kansa siirtyi digiksi, niin mun mielestä he koulutti kyllä ihan sit näitä digituutoreita myöskin sen lehden lukemiseen. Et kun lehteä ei enää kannetakaan aamuksi sinne postilaatikkoon, vaan se tuleekin tablettiin, niin miten sitten saa sen lehden siihen aamukahvin seuraksi luettavaksi. Kyllä, kyllä. Eli ei tavallaan niin kuin, että palveluntarjoajat ja yksityinen sektori myöskin tavallaan kunnostautuisi tai lähtisi mukaan tähän, että se jäisi sitten niin kuin järjestöjen ja valtion niin kuin kontolle pelkästään tämä tuen tarjoaminen. Et tavallaan just se, että jos ikäihmisestä puhutaan, niin mediakasvatuksen tulee olla tarvelähtöistä. Ja kun se on tarvelähtöistä, niin silloinhan se lähtee juuri niistä palveluntarjoajista, jotka ovat mielekkäästi ja niin kuin osana arkea, niin sitä kautta se lähtee, se tarvelähtöisyys myöskin. No teillä on tässä teidän artikkelin, joka tämän aloittaa tämän erikoisnumeron, niin tässä on mukana 10 muutakin tieteellistä kirjoitusta. Ja mitä tässä olisi tämmöisen niin aikuisia ikäihmisiin liittyvää, jos lukija haluaa näihin aiheisiin erityisesti perehtyä tässä julkaisussa? Haluatko Anna kommentoida aikuisihmisenä? Niin, niitä oli enemmän. Joo, niitä oli siellä tosiaan enemmän. No ehkä siinä just näkyy niissä artikkeleissa, jos katsoo sitä kokonaisuutta, se niin kuin tämä roolien kautta lähestyminen. Että ei siellä semmoisia artikkeleita ole, jotka niin kuin aikuisuuteen, esimerkiksi aikuisten hyvinvointiin tai siihen omaan arkeen liittyviä asioita niin kuin käsittelisi. Että kyllä se tulee sieltä niin kuin opettajan roolin tai vanhemman roolin tai työntekijän roolin kautta nämä tässä lehdessä julkaistut artikkelit nyt sitä asiaa käsittelee, että mä kiinnittäisin ehkä tuohon huomiota, mutta sitten näihin rooleihin liittyen, niin kyllä näistä nämä mukaan päässeet artikkelit niin on ihan mielenkiintoista luettavaa. Toi onkin hyvä pointti, että ne mukaan päässeet edustaa kuitenkin ehkä sitä traditionaalista kyllä. rooliajatusta, aikuisesta ja sitä voisi laventaa. Kyllä, kyllä siinä on laventamisen paikkaa, että se näkökulma siellä aikuisissakin vähän laajenisi. Kyllä. No ikäihmisistä voin tuohon täydentää, että tosiaan niin kuin sanoin alussa, niin me saatiin vain 2 artikkelia ja onneksi niistä toinen oli sitten julkaisukelpoinen ja saatiin hyvä artikkeli, suomalainen artikkeli, tutkimusartikkeli. Ja se on musta hyvä esimerkki siitä, että tavallaan me myös laajennetaan sitä meidän ajattelua mediakasvatuksesta. Että nyt siinä artikkelissa on toimijana kotihoito. Ja silloin mediakasvatus asettuu kotihoidon, vanhusten ikäihmisten kotihoidon kontekstiin.
Ja tämän artikkelin kirjoittaja onnistuu kyllä aika hienosti perustelemaan, että sielläkin on mediakasvatusta ja medialukutaidoista kyse. Ja siinä mielessä se on musta hyvä artikkeli ihan käytännön näkökulmastakin. Ja sitten se on mun mielestä hyvä näkökulma tai artikkeli myös tieteen tekemisen kannalta ja mediakasvatuksen tieteellisen tavallaan kontribuution kannalta. Et siinä artikkelissa, joka koskee tosiaan kotihoidon ikääntyneitä asiakkaita ja heidän medialukutaitoaan ja sen kehittymistä, niin tieteellinen tulokulma on gerontologian. Eli siinä on meille mediakasvattajille tavallaan tämmöinen uusi yhteistyökumppani. Et tähän asti on ehkä aiemmin ajateltu, että siellä on ne kasvatustieteet ja siellä on ne mediatieteet ja viestintä ja yhteiskuntatieteet, mutta nyt tuo gerontologia on mun mielestä sellainen uusi kenttä, johon meidänkin pitää kohdistaa katseemme, ainakin niiden meistä, jotka ollaan ikäihmisten mediakasvatuksesta kiinnostuneita. Et siellä on tosi paljon hyvää tutkimusta ja hyviä näkökulmia, ja siihen kiinnittäisin tässä artikkelissa huomiota. Mä tuolla teidän artikkelista näin, sieltä törmäsi sellaisen termi kuin geragogi. Joo. Oliko näin? Vertaa pedagogia. Niin, joo. Se on jännä, että meillä on tämmöinen, se on tosi vähän käytetty. Geragogiikka kai kääntyy suomeksi. Eli nimenomaan ikäihmisten oppimiseen ja heidän oppimisen ohjaukseen ja tukemiseen kohdistuva tieteen ala. Pedagogiikkahan käsittääkseni perustuu, se kantasana on lapsi, peda. Kyllä. että sitten meillä on tämä geragogiikka. Ja niin kuin sä sanoit tuossa, että miten se eroaa, niin kyllähän oppimisen ja opetuksen periaatteet on aika lailla samat. Se on tarvelähteistä, se on yksilökeskeistä, se on yhteisöllistä ja niin poispäin. Mutta sitten me voidaan kyllä jollain tavalla hienosäätää opetusta ikäihmisille paremmin vastaavaksi. Ja siinä hienosäädössä sitten se jollain tapaa eroaa lapsille ja nuorille kohdistetusta opetuksesta, vaikka yleiset periaatteet voivat olla samat. No nyt ollaan saavuttu mediakasvatuksen ilmoitustaululle ja täältä selviää, että digihyvinvointi puhuttaa nyt laajasti. Mediakasvatusseuran kohti digihyvinvointia -tilaisuudessa keskustellaan aivoista ja teknologiasta, tasapainoisen median käytön edistämisestä sekä median tuomista mahdollisuuksista hyvinvoinnin kehittämiseksi. Tilaisuus järjestetään torstaina 3.1. kello 9-12 ja sitä pääsee seuraamaan suorana striimistä sekä myöhemmin tallenteena. Katso lisätietoja mediakasvatusseuran sivuilta. Peliviikko järjestetään taas 4-10. marraskuuta. Pelikasvatuksen teemaviikolla tutustutaan pelikulttuuriin satojen avoimien ja maksuttomien tapahtumien muodossa sekä järjestetään työpajoja ja luentoja. Pelitapahtumia järjestetään ympäri Suomen sekä muissa Pohjoismaissa. Tapahtumissa pelataan esimerkiksi mobiili- ja tietokonepelejä, lautapelejä sekä roolipelejä. Lue lisää osoitteesta peliviikko.fi. Päivi ja Hanna, me suositellaan aina tässä jakson lopuksi jotain inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa tai mediatuotetta kuuntelijoille. Mitä te haluaisitte suositella? Aloitatko vaikka Hanna? No mun valinta ehkä kertoo vähän myös mun huumorinta. Just mä suosittelen Yle Areenasta löytyvää Radiosodomaa. Eli Antti Holman aivan hulvaton, hyvin ajankohtaisiin asioihin pureutuva podcast. Hyvin ronskilla mustalla huumorilla sävytettynä, niin se puhuttelee ja viihdyttää kyllä ja myöskin saa ajattelemaan. Ootko kuunnellut tämän toisen tuotantokauden loppuun? Kyllä. Mulla on vielä muutama jakso sitä jäljellä. Kiitos. Päivi. No mä edustan perinteisempää kantaa tässä, että mä rentoudun television remonttiohjelmien parissa ihan kotisohvalla ja katson niitä aivan perinteisestä taulutelevisiosta. Ja monesti saan myös perheeni mukaan siihen, että mikä ne on niin rentouttavaa kuin seinien kaataminen ja talon remontointi ja iloiset asukkaat sen jälkeen. Joo, aivan oma lempparia myös siis. Niitä tulee niin kuin paljon, on tosi laadukkaita. Niitä on todella suomalaisia ja monesta muusta paikasta. Kyllä, että niissä on ihana tuttu turunen se kaava ja tietää mitä odottaa, mutta silti se on aina jotenkin tosi kutkuttavaa. Joo. Jaana. Mä pysyn vahvasti audiomaailmassa niin kuin aikaisemmassakin jaksossa ja suosittelen podcast-sarjaa, joka voi olla yhtä aikaa sekä viihdyttävää, rentouttavaa tai inspiroivaa. Ja
tämmöinen yhdysvaltalainen Slate Media tuottaa vanhemmille suunnattua Mom and Dad are Fighting -podcastia, jossa kuulijat esittää ohjelman juontajille kysymyksiä vanhemmuuteen liittyen. Ja näihin kysymyksiin vastataan tosi asiallisesti ja todella perusteellisesti, mutta muuten tyyli on usein viiltävän humoristista tai ironista. Ja aiheet liikkuu pienten lasten uhmakohtauksista selviämisen, liian innokkaiden isovanhempien ja uusperheen pelisääntöjen kaltaisten teemojen välillä. Ja mukana on myös juontajien omakohtaisia ja usein hillittömän hauskoja havaintoja vanhemmuudesta sekä erilaisia suosituksia. Mom and Dad are Fighting -podcast-sarja löytyy useimmista podcast-palveluista. Kiitos Päivi ja Hanna, kun tulitte vieraiksi. Kiitos kuulijat. Ensi kerralla aiheena on pelikasvatus pian koittavan peliviikon kunniaksi. Kaikki jaksossa esitetyt linkit, suositukset sekä juuri käsitelty julkaisu löytyy Mediataitokoulun sivuilta.